Terve. Sain tuossa yhteen videon palautetta. Ja ihan aiheestakin kyllä. Traktorin käynnistämisestä. Eli minähän käynnistän varsinkin ensimmäisen käynnistyksen usein niin, että mä seison tässä ja käännän käyntiin. Ja niinhän ei niinku ikinä missään tilanteessa saisi käynnistää. Se miksi minä käynnistän yleensä näin, niin johtuu ihan siitä, että tässä on tää ohjaamo, on tää pikkupalmun ohjaamo ja minä olen lihava. Se on oma projekti, saa näkönytä tuonne. Mutta näinhän ei saisi todellakaan tehdä. Työn puolesta olen tottunut siihen, että jätän vaihteen aina vapaalle, kun sammutan. Ja toistaiseksi on vielä se automaatti mulla ollut mielessä, että aina niinku ensimmäisenä katon vielä tästä, että vaihe on vapaalla. Mutta eihän se nyt tosiaan tarvii, kun sen yhden ainoa kerran, kun se vaihe on jäänyt päälle ja sitten se yhden ainoa kerran, kun sen unohtaa tarkistaa. Tässä pitäisi olla jonkunnäköinen turvasysteemi. En ole ihan varma, että onko se tuo, että kytkimen pitäisi olla pohjassa. Ja jotkut sanoo, että pitäisi olla vaihe vapaalla ja alueenvaihtajakin vielä vapaalla, että se suostuu käynnistymään. Tässä niitä ei ole. Tai on ne voi ne olla, mutta ei ne kyllä toimi. Niin kyllähän niitä surullisia tapauksia on kuullut, että takapyöräessä on käynnistetty ja siellä onkin se vaihe vielä ja parhaassa tapauksessa traktori on vielä tallissa ja keula ottaa seinään kiinni ja sitä on jauhauduttu tuohon takapyörän ympärille. Niin kyllä niitä tapauksia tiedän tai on kuullut. Niin. Varsinkin jos joku nuorempi, vanhemmat ihan ihmiset tämän kyllä tietää. Jos nyt joku nuorempi sattuu katsomaan näitä minun kötöstyksiä, niin sillä nyt ajattelin tämän vaan tähän laittaa, että koskaan ikinä missään tilanteessa ei saa käynnistää näin kuin minäkään. Tämäkin on vielä aika hyvä lähtemään käyntiin, että se ei tarvi kuin pikkusen kääntää, niin se lähtee kyllä saman tien liikkeelle, jos vaihe on vielä. Voidaan se vielä tuossa lopuksi kahtoo. Että miten se käyntiin lähtee. Mutta ihan aiheesta se palaute kyllä siinä tuli, että elää hyvä mies tuolla lailla käynnistä traktoria. Ja mistä sen tietysti ikinä tietää senkään, että vaikka sen on vappaalle jättänyt, että siellä nyt joku tai vaikka kokkeleekin näin, että se on vappaalla, niin jos siellä vaikka joku vivusto onkin päässyt irti ja sinne on jäänyt vaihe päälle.
ei ole mitenkään mahdotonta sitten, että joku haalarin nurkka tai joku vielä takertuu tuohon ketjuun kiinni. Ei käynnistetä näin niin kuin minä. Katsotaan, jos minäkin saisin tapani parannettua siinä asiassa. Mutta katsotaan vielä, miten näppärästi se lähtee liikkeelle, jos vaihe on päällä. Vaihe on päällä ja startta. Eli kyllä se lähtee. Tuo viimeinen starttaus oli niin, että pitkä kolmonen oli päällä. Eli kyllä jaksaa lähteä liikkeelle, vaikka siellä on isompikin pykälä päällä. Niin. Ei käynnistetä näin. Minäkin yritän parantaa tapani.